Missä saatana puolet Boostissa näppäimistä on nappia. jossain lattialla? Mitä vittua? Boostissa. Niin mikä Eiku näppä dropissa. lattialla? Niinku vois antaa info eikä huutaa Dropissa päättömästi. on väkeä! Nyt mä seriffi tajun, miksei sulla ole vaimo. Venakkaa mä vaihan näppäimistä. Isei. Konnus yks. Joo, Voitais pari roundia yrittää ammut päähän kaikki yhtä aikaa. seinän läpi. 3-6. Noin, ja sieltä eka. Joo, pitiks meidän keskittyä? Mitähän tässä tapahtui? Mun FPS tippui 40, kun mä hakkasin tätä konetta, mun vaari on 10. Mitä vittua tässä tapahtui? FPS tippui 200. Yksi jäi ylädroppiin, lähti karkuun sieltä. Silti jaksaa uhota aina. Toimi nyt vittu, mikä saatana vittu perkele! Aika loppuu, hei. Bot Cecil on seuranamme täällä, kun Mikko. Mä en tiedä oikeesti mitä mä rikoin tästä koneesta. FPS on vittu aulassa 3. Häh? Mä löin näppiksiä tota vitun tietokoneen laatikkoa. Onko sä vihainen? Onko vihane vittu? Onko vihane vittu? Lock and load. 4 FPS, tää on vitu jees. Coffee time in English! Oli info teille. Mikä on var? Voiko joku nyt kertoa? No miten se on 400? Mitä vittua? 5. No kuulostaa terveeltä, mulla on vittu 400. M4, give it back. Kuuletteko te mitä vittua? Kauhea rähinä käy koneesta, mitä perkele? Se on aivan soirona. Jesse Mikko. Mitä vittua nyt saatana? User left your channel. Se on oikeesti paskana se kone. Vittu saatana, mä näytän tälle kompaktia kohta muotoa vittu, kun se saa vasaralla vittu paloihin saatana. Niin mitä vittu prossu irti? Häh? Niin? No ei voi olla, jos sä olet täällä TS:ssä. No tää Intelin tuuletin, toi vittu prossun luukku on auki ja toi tuuletin on vittu tuo konepoilla, mun sormi on vittu tuo näytönohjaimen tuulettimen välissä. Miksi se on siellä tuulettimen välissä? No vittu kun laitoin sinne, kun halusin tietää miltä tuntuu. Ei se prossu voi irrota, sulla olisi kone sammunut. No lähettääkö kuvan vitun läski? Ei, mut ei se... No lähetä jos... kuvaa. Onks siinä se hopeinen levy siellä kiinni edelleen se? Se on auki vittu se läppä siitä. No vaikka se läppä auki, ei se meinaa, että se prosso on irti siitä emalevystä. Pistä kiinni se vittu. Ai perkele! Ei vittu. Pitäisikö ottaa kaljaa tässä oikein? Niin on. Nyt se lähti huriseen ku huorta vittu. Mitä sä niistä tiedät? Ei. Perkele. Koita nyt saatana. Menikö sulla Mikko sen näppäimistökin Ai koira? vittu saatana! Ilmeisesti meni. Ai perkele! Mitä sä nyt oikein duunaa? Se korjaa. Niin kone päällä. Se on se tosimiesten tapa. Niin, mun prosessori tippu. Kuulostaa aina niin vitu hyvältä. Pitäis olla semmonen Raksa-versio koneesta Seriffille, semmonen tankki, mitä ei saa rikki, kun se potkii ja hakkaa koko ajan tietotekniikkaa. Miltä nyt tuntuu? Pidä turpas kiinni. Ai perkele! Vittu kun se pyörii lujaa!
Niin se näyttikö sen tuuletin vai? Ai saatana, no kyllä! Ota se pois. Ai perkele! Ai vittu nyt, niin nyt on saatana solmussa johdot tuolla tuulettimia, voi vittu! Opimmeko mitään tästä? Mitä opimme tästä tänään nyt, rakkaat lapset? Pyörin nyt vitu huora. Voi olla Mikolla tylsä viikonloppu edessä, jos nyt saa jo koneen soidoksi. Seriffi laittaa tietokoneen solmuun. Se on niinku Joo. kohta menee seinäkin solmuun. Rainer laittaa urut solmuun. User joined your channel. No niin. User was moved out of your channel. Täällä vähän porukkaa liikkuu. User was moved to your channel. Sori, pientä ramppausta. Ei mitään. Täällä on kovat bileet käynnissä. No, mä avaan Vegasia ja lyön tosta tonne noin. Käy. Karhuryhmä rynnii ovesta sisään. Seriffi on paskat housussa. Ei löytynyt paperia. Halo, kuuluuks tää mikki? Kuuluu. Mä joudun vaan saa headsetin, meni paloihin vittu. Ai sä pistit senkin. No kun mä heitin sen satana seinään sinne yhdessä kohtaa, niin se halkes vittu se sanka. Mun lähtee Ai niinku... niin joo, kun sä Se on kyselit tiiäks semmonen... meiltä, että... Mikä se on se sarja, missä ne remppaa koko kämpän, niin sulla on vähän sama meininki nyt siellä. Eikö se ole Työpöydät se kuntoon. korsunkaaleet? Roope laittaa seinät solmuun. Ja seriffi pistää koneen uuteen uskoon. Kone toimii nyt, mutta tää headsetti on ihan vitun vanha. Siberia V2. Niin, hei, mitä kaikkea sulla nyt meni paskaksi? Toi No se näppis, Corsairin 110 headsetti. näppis ja sitten headsetti. Ja Paljon sillä tietokone nyt näppiksellä toimii. hintaa? Joku 140 vaan. Mm. Ja mikä headsetti sulla oli? Joku Astro? Creative Soundin Omega 3D Wireless 71. Ja maksaa ihan syöpäisesti. Kyllä sillä varmaan arvoa. Jahas. Kannattaa varmaan ihan suosiolla vaan siirtyä johonkin, mikä ei hajoa noin helposti. Rupeat vaikka leikkimään jollain Tina-sotilailla. Tekeeköhän katepillari headsettejä? Mä mietin samaan, eikö